Mun nimi on Elina Brotherus, mä oon valokuvataiteilija. Ja tänään on juhlapäivän nimittäin. Nyt on mun uuden sarjani ensi esittely Hämeenlinnan taidemuseossa Nicolai Tangenin taidekokoelman Uusi kauneus näyttelyn yhteydessä. Sarjan nimi on Seabound ja siitä on tehty tämän näyttelykokonaisuuden lisäksi myöskin tämä upo uusi kirja. Nicolai Tangenin taidekokoelma on aika paljon keskittynyt modernistiseen maalaustaiteeseen, mutta sitten sen lisäksi hänellä on toinen tämmöinen suuri akseli, joka on nykyvalokuvataide. Vuonna 2017, kun mä tapasin hänet ensimmäisen kerran, ja mun teoksia hankittiin aika iso joukko tähän kokoelmaan, niin siinä yhteydessä tuli jo puheeksi, että hän haluaisi kutsua mut työskentelemään, tekemään kokonaan uuden sarjan, mutta hänen maisemissaan Etelä-Norjassa. Se on taiteilijalle tosi ihana tilaisuus, että saa kutsun ja vapaat kädet, mutta että on joku semmoinen raami, jonka sisällä toimia. Taide toteutuakseen tarvitsee aikaa ja paikan. Ja oikeastaan siinä on kaikki, koska sitten niiden parametrien puitteissa taiteilija toimii. Ja mulle on tyypillistä se, että kun mä lähden johonkin uuteen teoskokonaisuuteen, niin en mä tiedä, mitä mä tuun löytämään. Mä meen reppu selässä ja silmät auki ja katson, että mitä mä löydän. Ja nyt tällä kokemuksella, mikä mulla jo on muutaman kymmenen vuoden työskentelyn perusteella, niin mä tiedän, että aina mä löydän jotain. Se on kauhean jotenkin lohdullista, että voi olla sillä lailla luottavainen, että ei ole mitään hätää. Että mä, vähän niin kuin mä menisin kirpputorille, että mä kiertelen ja mä en tiedä, mitä mä etsin, mutta sitten mä tunnistan sen, kun mä näen sen. Tammikuussa 2018 me mentiin Kristiansandiin kuraattori Timo Valjakan kanssa ensimmäisen kerran yhdessä. Ja silloin mä halusin tietää, että mikä tämä on tämä paikka, koska mä en ollut koskaan ollut siellä päin. Niin yksi hirveän looginen lähestymistapa uuden paikan haltuunottoon on, että tutkii museon kokoelmaa. Kristiansandissa on Sörlandets Kunstmuseum, eli Etelä-Norjan tämän alueen taidemuseo, jonka kokoelmiin kuuluu paljon maalaustaidetta siltä alueelta. Ja mua kiinnosti, että mitkä on ikään kuin ne arkkityyppiset, ikoniset maisemat siellä seudulla, jota on 1700-1800-luvulta lähtien kuvattu. Norjassahan on maailman toiseksi pisin rantaviiva, eli meri on läsnä joka puolella. Kristiansandkin on meren rannalla. Ja siellä on hirvittävän hieno saaristo. Ja yksi semmoinen ikoninen paikka on nimeltään Nyhellesund, joka on semmoinen graniittisiin kallioihin ikään kuin tarina kertoo, että miekalla avattu väylä, jonne pyhä Olaf pakeni mereltä suojaan semmoiseen laguuniin. Ja siellä Nyhellesundin alueella oli maalari Amalius Nielsen, joka vuodesta toiseen palasi aina sinne samoihin maisemiin ja maalasi uudestaan ja uudestaan näitä näkymiä. Ja museon kokoelmissa on kaksi maalausta, Morgen i Nyhellesund ja Aften i Nyhellesund, eli aamu ja ilta tässä samassa paikassa. Ja se oli yksi semmoinen tärkeä näkymä, jonka mä halusin löytää. Mun oleskelu oli ihan hirvittävän hienosti järjestetty, koska aina kun mä menin sinne, niin auto odotti lentokentällä ja majoitukset oli varattu. Ja esimerkiksi siellä Nyhellesundissa, niin mä sain asua museon johtajan ystävän mökissä, joka oli just sopivasti siellä kaiken keskellä. Ja mä työskentelin siellä fantastisen lämpimät toukokuun lopun 5 päivää. Mä olin mennyt siis repussani tämmöisiä villa-alusvaatteita ja pipoja ja hanskoja ynnä muuta mukana, niin kuin mä olisin mennyt Lappiin talvella, mutta sitten mä olin siellä käytännössä melkein ilman vaatteita, kun siellä oli niin lämmintä. Ja mä sain soutuveneen lainaksi, joka
oli erittäin tärkeää ja onneksi mä saan suomalaisena soutaa. Nimittäin se paikka, josta nämä maalaukset on tehty, niin ei sinne olisi päässyt mitenkään muuten kuin veneellä. Mutta mä löysin sen ja sinne mä soudin sitten kahtena iltana ja yhtenä aamuna. Nimittäin se on niin, että usein jännittävimmät asiat tapahtuu hämärissä. Ja nämä maalauksetkin on maalattu ennen auringon nousua ja auringon laskun jälkeen. Sen näkee valosta. Ja näin mäkin hain juuri sitä hetkeä, että aurinko ei ole taivaalla, mutta on vielä valoisaa. Ja koko taivas on semmoinen valtava itsevalaiseva helmiäiskupu. Tässä näyttelyssä hirveän hauska asia on se, että me ollaan saatu tänne myöskin toinen niistä alkuperäisistä maalauksista. Ja tässä kirjassa on myöskin tämmöinen kuva sieltä museosta itsestään, missä me ollaan ripustettu se maalaus seinälle, jossa mä katson sitä. Eli tässä on tämmöinen tavallaan kerroksellisuus, että on se alkuperäinen maalaus on kuva museossa, missä taiteilija katsoo maalausta. Ja sitten on ne kuvat, missä taiteilija on siellä maalauspaikalla toteuttamassa oman kuvansa. Eli tässä on tämmöinen ikään kuin kerroksellisuus ajassa ja paikassa. Tämmöinen ranskalainen sanoisi, että mise en abîme, niin kuin kuva kuvassa tavallaan, joka mun mielestä toimii hirveän hyvin. Norjassa kun ollaan, niin vaikka ollaan meren rannalla, niin vuoret ei ole koskaan kaukana. Ja Kristiansandin elämän tyyliin kuuluu se, että ne viettää aikaa rannalla ja merellä ja saaristossa, mutta sitten myöskin ne pääsee helposti sieltä hurauttamaan vuorille. Ja mä halusin myöskin, että mun sarjassa tulee eri vuodenajat, niin yhtenä talvena mä sitten vietin muutamia päiviä niin, että mä menin Kristiansandin kaupungista ylös semmoista laaksoa nimeltä Setesdal, joka on semmoinen hyvin ikään kuin myöskin tämmöinen siis maalareiden perinteinen paikka, jossa on etsitty semmoista hyvin autenttista ikään kuin vanhaa elämäntapaa ja vanhoja tämmöisiä ihmistyyppejä ja maisemia tämmöistä. Ei ehkä edes kansallisromanttista, vaan enemmän semmoista niin kuin suorastaan kansatieteellistä kuvastoa. No mä kuvasin siellä laaksossa ja sitten mä kuvasin siellä vuorilla ylhäällä, mihin se laakso päättyy, Hovdenin ympäristössä. Viimeisin mun kuvauspaikka oli semmoinen paikka, mistä mä oon aina haaveillut. Mä oon aina haaveillut, että mä pääsisin Majakkasaarelle. Niin mä muistan myöskin siellä museon kokoelmassa oli muutamia maalauksia majakoista. Ja mä kysyin, että no voisinko mä päästä tolle saarelle asumaan tuonne majakkaan. No sitten just se majakkasaari ei onnistunut, mutta yksi toinen onnistui. Sen nimi oli Homborsund. Ja mä vietin siellä 4 päivää marraskuussa. Oli aika vaakalaudalla, että mä pääsen sinne, koska silloin oli aika kova myrsky just siinä päivänä, kun mä menin. Ja se kaveri, joka sitten veneellä mut heitti sinne, niin se olisi halunnut peruuttaa, koska aallot oli niin korkeita. Mutta sitten museolta ne ylipuhui sen, että tuu nyt kuitenkin, että tämä on nyt ainoa tilaisuus tälle taiteilijalle päästä tänne. Ja ensimmäisen päivän mä käytännössä jouduinkin kuvaamaan vaan sisätiloissa, koska oli semmoinen tuuli ja sade, ettei sinne ulos voinut mennä kameran kanssa. Mutta sitten sää muuttui ihmeellisellä tavalla niin, että mä sain siellä semmoisia uskomattomia vaaleansinisiä taivaita ja kumpupilviä. Ja sitten tietenkin se, mikä on ikään kuin Majakkasaaren se ydin, se ikään kuin sen niin kuin syvä olemus, niin se on se, että miten kun ympäristön valo vähenee, niin majakan valo tulee näkyviin. Ja sen mä halusin kuvata. Mulla on täällä näyttelyssä semmoinen triptyykki, missä majakanvartija istuu ikkunan ääressä ja kirjoittaa. Ja aika kuluu. Ensimmäisessä kuvassa on vielä ihan päivänvalo. Seuraavassa kuvassa majakka on syttynyt
Ja viimeinen kuva, missä hän katsoo ikkunasta ulos, on semmoinen hyvin sininen. Ja enää majakan valo erottuu sieltä.